Vaasan torikahvila on nyt syyskuussa kokenut melkoisen muodon muutoksen. Tämän kahvilan edustalle on tullut talviteo. Miten tähän on nyt sitten päädytty torikahvilayrittäjä Ari Kinnunen? No sehän on näin tietysti se asia, että kesä on lyhyt ja pitää saada elanto koko vuodeksi, että halusin jatkaa kautta, mutta sehän on ilman muuta selvää, että jos ei ole tuulensuojaa paikkaa ja kattoa pään päällä, missä olla, niin eihän ihmiset siellä viihdy. Miten luulet, että tämä talkitiltta nyt sitten otetaan vastaan? Tuleeko asiakkaita riittämään? Kyllä uskon, että tulee riittämään. Tietysti ei varmaan mitenkään samanlaista sesonkia kuin talvelu kesällä, mutta tässä taas meillähän on tulossa uudenlaisia tuotteita, kuten myöskin keittoja on puhastella ja plus kaikenlaisia kaakaulaikkeita ynnä muuta, kahveja. Ja että uskoisin kyllä, että me saadaan tänne ihan riittävästi asiakkaita, että tämä kannattaa. Tämä on siis talvilämmitettävä teltta. Miten kovalla pakkasella luulit, että voit pitää kahvilaa auki? No nyt ollaan alustavasti ajateltu näin, että siinä noin vuodenvaiheen jälkeen, ellei ole lauhaa, niin sen jälkeen sitten lähdetään hiukan huilaamaan pariksi kolmes kuukaudeksi sitten viimeistään aprillipäivänä takaisin. Yksi asia ainakin tulee mieleen ja se on tuo talve ja talven mukana tuoma lumi. Tässä on vain tuollainen telttakangas noissa katoksissa. Luuletko, että katos kestää? Katos tulee kyllä kestämään, että vastaavanlainen on tuolla Mikkelin torilla. Ja tää on sanotaan, tää on erikoisvahvaa palosuojattua, UV-suojattua kangasta, mikä painaa noin yli 500 grammaa per 4 metriä. Tämän talviteltan rakentaminen on ilmeisesti pitkä projekti. Tuskin se koskaan täysin valmistuu. Joo, ei missään nimessä. Kun tämä tuli tuolta tehtaalta, niin kaikki putket oli suojarasvassa ja siinä meni pelkästään pari päivää tätä pystyttäessä, että saatiin se niin alustavasti äkkiähän teltan kokoon, mutta kaikki suojarasvat pois, plus sitten tänne laitetaan lämmitys ja sitten laitetaan valaistus ynnä muuta, tuolia ja lämpöistuimet tuolia. Kyllä tämä aikaa tuntuu vielä. Sanoit Ari tuossa jossakin vaiheessa, että mahdollisesti olet täällä torilla jopa jouluaattona. Katsotaan, että mikä on tilanne silloin, että ainakin joulun aikoihin ollaan täällä. Ja tarkoituksena on olla myöskin joulun jälkeen, vuodenvaihteen jälkeen, mutta kaikki riippuu, että kuinka kovat pakkaset on tullut. Ja katselin tuossa justiin noita pitkäaikaissäätiedoennusteita 3 kuukauden, niin se vaikutti aika mukavalle ja hyvälle, että sen mukaan nyt alustavasti, että joulukuussakin olisi 2 astetta tavanomaista, keskilämpötila on 2 astetta lämpöisempää. No niin, sen me kaikki tulemme sitten näkemään, miten säät kehittyvät. Kiitoksia. Kiitos.